Tästä on hyvä jatkaa seuraavaan aiheeseen. Toissapäivänä julkaistiin Sitran luontoympäristön terveysvaikutukset ja niiden taloudellinen merkitys raportti. Ja tästä ja ehkä jostain muustakin tulee kertomaan meille Elina Trakvik, johtava asiantuntija Sitrasta. Ole hyvä, Elina. Eli mun nimi on tosiaan Elina Trakvik ja toimin johtavana asiantuntijana Sitrassa ja siellä tulevaisuuden hyvinvointiratkaisut ohjelmassa. Mä itse pääasiallisesti teen töitä terveysdatan edistämisen puolesta ja nimenomaan toisiokäyttöön liittyen, että miten terveysdataa pystytään edistämään tutkimuksessa, innovaatiossa ja päätöksenteossa, mutta olen myös aktiivisesti ollut edistämässä sitten planetaarisen terveyden aihealuetta ja hankevastaavana ollut myös sitten tällaisissa luonto- ja terveyshankkeissa Sitrassa. Eli aihealue on kyllä hyvin lähellä myös sydäntä ja omia tekemisiä. Ihan lyhyesti Sitrasta, eli Sitran missiona on edistää Suomen hyvinvointia ja vauhdittaa talouden kasvua ja tietysti ottaen huomioon sitten luonnon kantokyvyn rajat. Ja meidän visionamme on, että olemme rohkeasti uudistaneet yhteiskuntaa. Ja kun ajatellaan näitä tämän päivän ongelmia ja yhteiskunnallisia haasteita, niin uudistamisen tarvettahan tosiaan on monessakin kohti. Meillä on uusi strategia- ja toimintamalli Sitrassa. Nähdään tärkeänä tämä ennakointityö ja toimintaympäristön analysointi. Eli tunnistetaan niitä yhteiskunnallisia innovaatiotarpeita, mutta myös haasteita ja osataan sitten paremmin varautua niihin. Sitra myös rahoittaa ja ideoi ratkaisuja ja kokeiluja. Ja näitä tietysti sitten toteutetaan yhteistyössä sidosryhmien ja kumppanien kanssa. Ja ehkä tällaisena uutena lisänä meillä sitten osa menee näistä ratkaisusta ja kokeiluista tähän skaalausvaiheeseen, eli tulee laajempia ohjelmia, jossa sitten näitä ratkaisuja skaalataan laajemmalla tasolla, jotta saadaan sitä vaikuttavuutta sitten laajemmin yhteiskuntaan. Ja myös meidän kansainvälinen toiminta on sitten täällä ohjelmapuolella. Ja tosiaan Sitrahan on suomalaisten tulevaisuustalo, eli tulevaisuuksiahan on aina monia. Ja voimme tosiaan myös itse vaikuttaa niihin. Ja meillä on tietysti myös sit vastuu ajatella näitä kehityskulkuja myös pidemmällä aikavälillä. Me nähdään tietysti, että on tärkeää yhteiskunnassa luoda myös tällaista tulevaisuustoivoa. Meillä on paljon erilaisia yhteiskunnallisia haasteita, mutta kun me pystytään myös kuvittelemaan näitä erilaisia tulevaisuuksia, niin me löydetään myös paremmin ratkaisuja sellaisen tulevaisuuden rakentamiseksi ja luomiseksi, kun haluamme. Ja tärkeää on myös olla ymmärrystä siitä, että meillä kaikilla on tietyllä tavalla tulevaisuusvaltaa ja voimme olla yhdessä luomassa näitä erilaisia tulevaisuuksia. Ehkä tämä korostuu vielä tänä aikana, kun ajatellaan, meillä on esimerkiksi, puhutaan niin sanotusta kolmoiskriisistä, meillä on ilmastokriisi, luonnon monimuotoisuus on häviämässä ja myös ympäristön saastuminen on merkittävä ongelma, niin on tärkeää tuoda myös tällaista toivoa tähän keskusteluun. Mutta tietysti kun me katsotaan sitten näitä uutisia ja otsikoita, mitkä sinne nousee, niin nehän ei niin kauhean positiivisia ole. Eli tiedetään, että kansansairauksien hinta nousee, sosiaali- ja terveysala on kriisissä. Masennus vie joka päivä kymmenisen ihmistä työkyvyttömyyseläkkeelle ja kansan liikkumattomuus uhkaa kaataa koko yhteiskunnan polvilleen. Ja suomalaisten liikkumattomuus aiheuttaa vuosittain miljardien eurojen laskun. Ja viimevuotisen Kelan ja THL:n selvityksen mukaan suomalaisten työkyky on heikkenemässä. 70-luvulta alkanut nopea myönteinen kehitys pysähtyi 2010-luvulla ja on kääntynyt sittemmin huonompaan suuntaan. Eli jotain täytyisi siis tehdä.
Ja Paula tuossa mainitsikin jo tämän raportin, josta kerron vähän enemmän kohta. Eli Sitra rahoitti Luken ja THL:n hanketta, jossa laadittiin raportti luontoympäristön terveysvaikutukset ja niiden taloudellinen merkitys. Ja tämä raportti julkistettiin Sitrassa viime tiistaina. Jos ette päässeet paikalle, niin ei huolta. Tallenne tästä tilaisuudesta löytyy YouTubesta. Voi ihan googlata tuolla nimellä, voiko Suomi torjua kansantauteja ja säästää sote-kuluissa luonnon avulla, niin YouTubesta pitäisi myös löytyä. Se on siellä koko ajan käytettävissä. Ja tässä vielä sitten linkki tähän varsinaiseen selvitykseen. Eli tämä oli tosiaan Luken ja THL:n tutkijoiden yhteinen raportti ja siihen vielä talouslaskelmat sitten toimitti NHG eli Nordic Healthcare Group. Tämä raportti on hyvin laaja katsaus luontoympäristöjen terveysvaikutuksiin. Siinä on käytetty viitteenä yli 100 tieteellistä artikkelia ja jos ajatellaan ihan sitä kirjallisuushakua, joka siihen tehtiin alun perin, niin viitteitä siihen tuli yli 1000 tai noin 1000 ja tiukkojen kriteerien jälkeen sitten käytettäväksi jäi se noin 100 artikkelia, joita sitten käytettiin tässä varsinaisessa raportissa. Tästä raportista on tehty myös sitten tällainen lyhyempi tiivistelmä, eli Sitran työpaperi, terveyttä, hyvinvointia ja kustannussäästöjä luonnosta. Olen siinä itsekin kirjoittajana, mutta tässä on ollut siis tämän koko hankkeen ohjausryhmäkirjoittajana, eli raportin pääarkkitehdit Liisa Tyrväinen Lukesta, Jaana Halonen THL:stä, Tari Haahtela, emeritusprofessori ja sekä Hanna Haver, planetaarisen terveyden lääkäri ja Lasse Miettinen Sitrasta, johtajansa Lasse Miettinen. Ja linkit löytyy molempiin raportteihin myös sit tästä mun esityksestä. Tämän saa sitten jakoon tilaisuuden jälkeen. Ihan lyhyesti vähän näistä nostoista, medianostoista, jotka saatiin tilaisuuden jälkeen. Tai osa oli jo tietysti ennen tilaisuutta julkisuudessa. Eli esimerkiksi Lääkärilehti kirjoitti Katse kohti luontoa. Tutkijat ehdottavat Suomeen luontoterveyden ohjelmaa kansantautien tautitaakan hillitsemiseen. Hesarin otsikoissa oli Piipahdus luonnossa voi tehdä terveydelle ihmeitä. Suomalaisselvitys löysi lukuisia hyötyjä. Ja 100 tutkimuksen yhteenvedossa selvitettiin, miten luonto vaikuttaa mielenterveyteen, fyysiseen terveyteen ja kehon puolustusjärjestelmien toimintaan. Yle puolestaan uutisoi, että luonto voi tarjota Suomelle jopa satojen miljoonien euron hyödyn kansantautien torjunnassa. Lähiluonnon vähentäminen puolestaan nostaa tutkimuksen mukaan näiden sairauksien kustannuksia. Ja raportin pääarkkitehdit eli Liisa Tyrväinen ja Jaana Halonen olivat myös sitten ihan Ylen aamu-tv:ssä kertomassa raportin päätuloksista ja suosituksista. Mutta tässä ihan lyhyesti näistä tuloksista tämän raportin perusteella, että mitä nyt tiedämme luonnon terveys- ja hyvinvointivaikutuksista. Näyttö tästä alueesta tosiaan alkaa olla jo runsas. Tutkimusta on kertynyt paljon. Raportissa tämä aikajakso, jota tarkasteltiin, oli nämä tutkimukset Pohjoismaista 20 viime vuoden ajalta. Ja tutkimuskenttähän tässä elää koko ajan ja uutta tutkimustietoa kertyy myös jatkuvasti. Ja aika paljon myös suomalaista tutkimusta, mikä on tietysti ilahduttavaa. Eli voidaan sanoa hyvinkin, että luontoympäristöillä on positiivista vaikutusta niin mielenterveyteen, sydän- ja verisuoniterveyteen kuin myös astmaan ja allergiaan. Ja joitakin esimerkkejä tässä nyt olen nostanut esiin. En toki kaikkia, aikakaan ei siihen riittäisi, mutta esimerkiksi viheralueiden suurempi määrä asuinympäristössä vähensi riskiä sairastua masennukseen.
Ja tässä Helsingissä pääkaupunkiseudulla säännölliset luontokäynnit vähensivät todennäköisyyttä käyttää mielialalääkkeitä. Tanskalaistutkimuksista on jo näyttöä nimenomaan mielenterveyden osalta, että lähiluonto tukee myös sitten lasten mielenterveyttä. Ehkä vielä sen verran voin sanoa, että tässä raportissahan oli tarkastelussa myös eri väestö- ja ikäryhmät, eli katsottiin niitä vaikutuksia niin lapsiin, aikuisiin kuin sitten ikääntyvienkin terveyteen. Eniten näyttöä tai eniten tutkimuksia kohdistui aikuisväestöön. Jonkin verran oli tutkimusta myös sitten lasten terveyteen liittyen nimenomaan näistä, kun ajatellaan terveysvaikutuksia, ja sitten nämä mikrobialtistustutkimukset liittyi myös sitten lasten terveyteen, mutta aika paljon tutkimukset keskittyi paljon aikuisväestöön. No sitten aikuisilla myös tämä helppo pääsy viheralueille näyttää suojaavan lihavuudelta tai ylipainolta, ja on myös kohtalaisen runsasta näyttöä siitä, että asuinalueen runsaampi lähiluonto suojaa myös tyypin 2-diabetekseltä. No, tutkimusnäyttö sitten luontoympäristöjen hyödyistä astman ja allergian hoidossa oli jokseenkin vaihtelevaa, johtuen myös siitä, että osa ihmisistä sitten osalle on jo kehittynyt astma tai allergia, mikä sitten voi toimia sellaisena sekoittavana tekijänä siinä tutkimuksessa. Ja sitten näissä mikrobeille altistumisissa on näyttöä siitä, että suora kontakti maaperään tai kasvillisuuden hyödyllisiin mikrobeihin vahvistaa elimistön puolustusjärjestelmän toimintaa. No, uutena vielä tässä raportissa oli nämä taloudelliset vaikutukset ja niiden mallintaminen, eli nyt pystytään jo antamaan näille talousvaikutuksille tietynlainen hintalappu. Tässä raportissa tarkasteltiin masennuksen, tyypin 2-diabeteksen ja astman lääkehoidon kustannuksia ja vaikutuksia sitten niihin liittyen. Ja tässä selvityksessä arvioitiin sitä, että miten kaupunkiympäristöjen viheralueiden määrän tällainen kertaluontoinen vähentäminen 10% vaikuttaisi yhteiskunnan kokonaiskustannuksiin vuositasolla. Ja laskelmien mukaan masennuksen vuosittaiset kokonaiskustannukset nousisi 71-150 miljoonaa euroa ja tyypin 2-diabeteksen 67-139 miljoonaa euroa sitten tästä lähtötasosta. Ja näissä kustannuksissa huomioitiin nämä suorat kustannukset, eli terveydenhuollon kasvavat menot, ja sitten epäsuorat, eli sairaspoissaolot ja työkyvyttömyyteen liittyvät kustannukset, ja menetettyjen elinvuosien ja elämänlaadun rahallinen arvo. Ja noi haarukat, nuo erilaiset arviot tuossa kustannusten suuruudessa liittyy nimenomaan siihen, että miten näitä menetettyjä elinvuosia ja elämänlaadun rahallista arvoa on niissä mitattu tai arvotettu. Ja astman kohdalla puolestaan sitten havaittiin, että jos suomalaiset lisäisivät viikoittaisia luontokäyntejä 10%, niin astman vuotuiset lääkekustannukset laskisivat sitten 1,7 miljoonaa euroa. Eli joitain nostoja vielä suosituksista. On tosiaan luontoympäristöille ihan selviä terveyshyötyjä ja vahvin tutkimusnäyttö liittyy mielenterveyteen. Ja suuri potentiaali on myös näihin terveystaloudellisiin hyötyihin. Ja toisaalta huomattiin myös, että tämä hupeneva lähiluonto aiheuttaa sitten lisäkustannuksia yhteiskunnalle. No, miten näitä tuloksia sitten pystyisi paremmin hyödyntämään? No, luontoympäristöjen potentiaali tulisi paremmin huomioida näissä uusissa terveyssektorin innovaatioissa.
joilla pystyttäisiin vahvistamaan kansanterveyttä ja toisaalta pienentämään tautitaakkaa. Ja nimenomaan näihin tulisi sitten kohdentaa myös TKI, eli tutkimus-, kehitys- ja innovaatiopanostuksia. Sosiaali- ja terveysalalla luonnonterveyshyödyt tulisi sisällyttää terveydenhuollon suosituksiin, hoitopolkuihin ja ammattilaisten koulutukseen. Eli tulisi myös lisätä tietoisuutta luonnon terveysvaikutuksista ja näistä hyödyistä. Ja terveys- ja ilmastohyödyt tulisi myös ottaa osaksi maankäytön suunnittelua, erityisesti kaupungeissa, ja vahvemmin myös huomioida koulujen ja päiväkotien rakentamisessa, ihan lähtien asuinalueiden suunnittelusta ja kaavoituksesta. No, raportin pohjalta myös esitetään Suomeen perustettavaksi kansallista luontoterveysohjelmaa, ja erilaisia aloitteita tällaisesta luontoterveysohjelmasta on kyllä jo peräänkuulutettu noin 10 vuoden ajan. Esimerkiksi tämä Luken 2014 vuonna päättynyt Agora-hanke jo esitti tätä, ja iloksemme saimme viime vuonna huomata, kuinka Allergia-, Iho- ja Astmaliitto myös oli lanseeraamassa tällaista luontoterveysohjelmaa ja peräänkuulutti sen tärkeyttä. Ja myös Sitran planetaarisen terveyden muistiossa muun muassa Tari Hahtela ja Tiina Laatikainen esittivät tällaisen luontoterveysohjelman perustamista. Eli sinänsä tämä ei ole niin uusi idea, mutta ehkä vain vahvistaa nyt sitä tarvetta tällaisen perustamiselle. Nähdään, että tällainen kansallinen luontoterveysohjelma auttaisi tuomaan näitä luonnon terveyshyötyjä suomalaisten arkeen ja osaksi terveydenhuoltoa ja siten myös sitten ennaltaehkäisemään näitä merkittäviä kansansairauksia ja pienentämään tautitaakkaa. Ja tässä tietysti valmistelulle arvokasta pohjaa tuo kokemukset alueellisesta ohjelmista, kuten tästä Päijät-Hämeen Luontoaskel terveyteen -ohjelmasta, joka on ollut käynnissä vuodesta 2022 ja jatkuu vuoteen 2032. Ja siellä tietysti tehty hyvää ja uraa uurtavaa työtä tämän asian parissa. Ja myös Sitrassa nähdään, että tämmöisen kansallisen ohjelman onnistumisen avain on tietysti eri toimijoiden yhteistyö ja aloitteiden koordinointi. Eli tuodaan kaikki tämän asian äärellä olevat yhteen ja koordinoidaan niitä toimia ja edistetään samalla suomalaisten hyvinvointia ja terveyttä. Ihan lyhyesti vielä näistä muista hankkeista, joita Sitra on myös rahoittanut. Haluan mainita tämän Luontoterveverkoston. Luontoterveverkosto kokoaa luonnon ja terveyden suhdetta tutkivat asiantuntijat yhteen, ja tämän verkoston tarkoituksena on edistää tiedonkulkua paitsi tutkijoiden välillä, niin myös sitten välittää tätä koottua tietoa yhteiskunnalliseen keskusteluun ja päätöksentekoon. Ja monet näistä verkoston jäsenistä onkin ollut sitten mukana laatimassa tuota Luken ja THL:n raporttia. Tutkimusverkostoa voi seurata LinkedIn-sivustolta, ja verkosto järjestää keväisin ja syksyisin webinaareja tutkijoille ja sidosryhmille. Eli kaikki kiinnostuneet voivat mennä seuraamaan mukaan. Ja tämän hankkeen toteuttajina ovat olleet Syke, THL ja Luke, ja Sitra on tosiaan tätä rahoittanut. No, ihan lyhyesti vielä näistä muista. Meillä on Sitrassa myös planetaarisen terveyden aihealue, niin kuin tuossa alussa jo mainitsin. Eli planetaarisella terveydellähän tarkoitetaan sitä, että ihmisten hyvinvointi ja ympäristön tila ovat tiiviisti riippuvaisia toisistaan, ja näillä hankkeilla on lisätty tietoisuutta planetaarisesta terveydestä, kartoitettu käytännön toimia ja myös levitetty hyviä käytänteitä niin Euroopassa kuin Suomessa. Ja lisää voi tutustua näihin sitten Sitran sivuilta. En ole ihan varma, onko kaikki tiedot ajan tasalla, mutta ainakin suurin osa siellä on nyt mainittu näistä tähän liittyvistä hankkeista, ja siellä on myös muita kiinnostavia artikkeleita, jos aihe kiinnostaa lisää. Ja tästä vielä mainitsen sitten tuon Sitran megatrendi
työn, eli siellähän on myös paljon peräänkuulutettu tätä kestävyysajattelua, on tätä kokonaisvaltaista hyvinvointia, planetaarista terveyttä ja luonnon kantokyvyn tärkeyttä. Sitra on ollut myös rahoittamassa esimerkiksi terveyskirjastoa ja omaa oloa ja matalan kynnyksen terveyskioskia ja sekä elämäntapatestiä ja vuosittain järjestettävää maailman kiertotalousfoorumia, että kaikki nämä asiathan jollain tavalla kytkeytyy yhteen. Mutta tässä oli oma osuuteni. Kiitokset kaikille ja jos on kysymyksiä, niin vastaan mielelläni. Kiitos Elina. Itse asiassa täällä on tullut kysymyksiä chattiin ja mä sanon nämä kummatkin samaan aikaan. Miltä osin Suomessa on panostettu lapsiperheiden lähinnä vanhempain tietotaidon vahvistamiseen, että jotta lähdettäisiin sinne luontoympäristöön ihmettelemään, että mitäs kaikkia sieltä löytyisi? Ja sitten oli toinen kysymys, että onko esimerkiksi kokeiltu, miten maksuton IKEA-bussi konsepti voisi motivoida lapsiperheitä kokeilemaan mennä viettämään aikaa metsään? Siinähän tuli jo hyviä ideoita, että nyt täytyisi sitten jonkun käynnistellä tällainen IKEA-bussi ja viedä metsään, mutta toki ehkä tärkeintä on, että se metsä olisi tai se luontoympäristö olisi siinä ihan lähellä, ettei bussilla tarvitsisi sinne mennä, mutta toki jos halutaan mennä kansallispuistoihin, niin niitä on ehkä sitten vaikeampi tavoittaa ihan siitä lähiympäristöstä. Tietysti enemmän voitaisiin varmasti tehdä, että miten voidaan tukea lapsiperheitä siinä, että luontokosketusta saataisiin ja tavallaan se luontoyhteys syntyisi. Neuvolatyöhän on Suomessa ollut uurtavaa ja tietysti voitaisiin miettiä, miten sinne voitaisiin paremmin integroida sitten myös näitä luonnonterveyshyötyjä. Meillähän tuossa suosituksessa oli esimerkiksi just tämä terveydenhuollon ja sosiaalihuollon ammattilaisten kouluttaminen, että varmasti targetoitua koulutusta sinnekin olisi hyvä tuoda, jotta tietoisuus myös leviäisi näistä terveyshyödyistä. Mutta tiedän myös, että on tehty tällaista työtä, mikä liittyy neuvoloihin työhön ja miten sitä luontokosketusta sieltä saataisiin paremmin aikaan, mutta valitettavasti ne hyvät käytännöt ei helposti leviä, että ne jää hyvin sinne paikallistasolle, niin ehkä siinäkin mielessä tällaisella kansallisella luontoterveysohjelmalla olisi paikkaansa, että saataisiin paremmin ne hyvät käytännöt leviämään laajemmin yhteiskuntaan, niin Suomeen kuin sitten ehkä kansainvälisesti. Kiitos Elina. Me olemme liitossa samaa mieltä, koska me otamme vakavasti tämän kansallisen luontoterveysohjelman ja sitä olemme mukana tekemässä kaikkien kanssa. Tämä on yhteinen asia.